Aloitimme viime syksynä ja suunnitelmissa on tehdä erilaisia lyhytelokuvia. Elokuvapiirin järjestää Otsolan kansalaisopisto. Haluamme oppia uusia asioita ja opiskelemme nyt elokuvan tekemistä sekä muuta sosiaalista mediaa. Olen Aleksi Satomaa, asun Nakkilassa Arantilan korossa. Olen kokemuspuhujan koulutuksen käynyt ihminen. Olisin valmis puhumaan puhujakeikoilla itsestäni ja omasta elämästäni ja muistakin asioista, mistä vaan niinku tulisi puheettua, mikä niinku herättäisi kiinnostusta ihmisissä. Olen harrastuksiltani tietokoneella, käyn paljon netissä ja sit käyn 4 päivänä viikossa Harjavalla Tyvas töissä ja kesäisin myös vähän kalastelen ja olen valmis puhumaan omasta elämästäni ja elämäni eri vaiheista, että millaista on elää tässä yhteiskunnassa. Kiinnosta. Meillä on elokuvapiiri. Olen Aleksi Satomaa Nakkilasta, käyn Harjavalla Tyvas 4 päivän viikossa töissä. Olemme itse kokemuspuhuja koulutuksen käynyt Porissa. Olen Sami Virta ja käyn töissä Antenkartanon toimintakeskuksen alaisessa työkartanossa. Ja olen käynyt myös Me itse ry:n kokemuspuhujakoulutuksen. Mä en lähtemäkin ammattityöllä. Mä oon joka viikossa. Mä oon joka viikossa töissä piruota. Niko Jantunen. Nyt oiskos teillä hetki tehdä pieni retki? Minne arvatkaahan pian joulupukin maahan? Hyvää joulunodotusta kaikille! No, tässä taisi olla sitten varmaan kaikki. Hei hetkinen, täällähän on vielä Nakkilaita. Oteta sekin mukaan. Ai niin, joo. No, mitäs Nakkilaan kuuluu? Meillä täällä Arantilan kodossa Nakkilassa on alkanut elokuvapiiri. Olemme tehneet pari lyhytelokuvaa, joista toisen nimi on Kauhujen talo. Päivää! Kuka sä oot?
ja takana. Minä olen taikuri. Et sä mitään taikoa osaa? Hokkus pokkus pim. Apua, mä häviä. Siitä sait.